5, oikea täys, 71. Nyppy oikea täys, 7. Vasen täys, 100. Nyppy ja oikea loiva hämää, 7. Vasen loiva pitkä, 7. Nyppy täys, 200. Nyppy ja oikea täys, 100. Nyppy ja vasen helppo, 5. Oikea täys, yli, 100. Lyhyt vasen, 2. Oikea helppo, 5. Nyppy keskeltä, 2. Oikea täys, 120. Vasen eri sisästä, 5. Oikea plus sisästä. Ja vasen loiva, 7. Nyppy 2. Oikea loiva, 200. Tie poikki. Ei oo. Miksi sä näet? Oikein helppo. 5. Vasen täys. 100. Oikein loiva. 5. Vasen täys. 250. Vasen helppo yli. 5. Oikein täys. 100. Nyppy täys. 200. Nyppy oikealta keskelle ja vasen loiva, 7. Vasen täys miinus yli, 7. Oikea loiva, 5. Vasen helppo pitkä, 101. Oikea loiva, 150. Oikea loiva lopussa yli, 5. Lyhyt vasen, 2. Oikea loiva, 150. Oikea helppo betoni, 200. Nyppy oikea, 3. Vasen loiva yli, 121. Oikea helppo betoni, 5. Nyppy 2. Oikea eri pitkä lopussa yli, 101. Vasen loiva, 150. Nyppy täys, 150. Vasen M3. Oikea eri pitkä alussa betoni, 100. Vasen M pitkä, 7. Nyppy 3. Vasen plus, 150. 3. Oikea loiva. Täällä oikein huiskitaan. Vasen täys 5. Oikea helppo pitkä, 101. Vasen M pitkä, 7. Oikea M pitkä, 7. Vasen loiva ja oikea loiva, 3. Nyppy ja vasen helppo, heti vasen K-risteys, 5. Vasen helppo, 5. Nyppy ja oikea loiva, 7. Oikea M pitkä, 3. Nyppy vasen eri, 7. Oikea helppo lopussa yli, 7. Vasen täys 5. Nyppy vasen eri hämää, 5. Nyppy ja oikea plus, 7. Oikea loiva, 5. Vasen eri pitkä, 5. Nyppy täys 3. Vasen täys, 120.
Vasen eri 3, oikee tiukka, pirun pitkä. Ja vasen helppo. 3. Vasen helppo 2. Oikee helppo pitkä. Ja vasen täys 3. Oikee täys yli 100. Lyppy 3, vasen M pitkä. 7. Lyppy täys 5. Lyppy ja oikee helppo. 3. Vasen loiva 5. Lyppy vasen helppo heittää 150. Oikee loiva 5. Oikee M 2. Vasen helppo. Ja oikee täys yli 100. Vasen helppo pitkä. Ja lyhyt oikee 2. Vasen M yli 100. Vasen täys 100. Oikee loiva 7. Vasen loiva. Ja oikee täys 101. Oikee K pitkä hämää 100. Vasen K pitkä ahdas 7. Oikee helppo 5. Vasen täys 5. Oikee loiva yli 5. Vasen täys yli 7. Oikee M 2. Vasen helppo 101. Vasen loiva pidä 3. Oikee eri pirun pitkä. 3. Vasen eri yli 3. Oikee plus 3. Vasen helppo lopussa yli 7. Oikee loiva pitkä 5. Vasen K pitkä 3. Oikee helppo 3. Vasen helppo 7. Oikee M pitkä 2. Vasen K 100. Lyppy täys 120. Lyhyt vasen 3. Oikee plus 71. Oikee eri yli 100. Vasen loiva 150. Lyppy ja oikee helppo pitkä 7. Vasen täys 5. Oikee täys 3. Lyhyt oikee 2. Vasen plus 150. Lyppy täys 7. Vasen täys 151. Oikee eri pidä 2. Vasen eri 120. Lyppy täys. Ja